Moi te kaikki siellä, minä täällä taas Ville, niin kuin aina täällä kanavalla. Ja mä Jessys tultiin kaupasta ja mä tietenkin ostin Rainbow Dash. Ja koska eka kerta syömässä, tää on siis tää lemon, niin päätin tehdä tällaisen ensikertomaisteluvideojutun. Joo, mä annan tällaiset 1–5 tähteä tämän jälkeen. Juttuja, mitä me pieni Brain Blaster on taas nyt ulos täältä. Joo, en halua puhua kovinkaan kovaa, joten Brain Blaster. Joo, NYT. Okei, kirpeä osa on poissa. Ei tää on niin kirpeä kuin me ollaan saattu. Ei mennä silmä kiinni. Jos te haluatte ikin maistaa jotain oikeesti kirpeetä, älkää ostakaa Brain Blasteria vaan. Ostakaa tällainen. Anteeksi, keskeytys, mulla nyt soitettiin joten... Joo, nyt tää vaan tuo maistaa sellaiselle sitruunapastillille. Mä annan tälle 4 tähteä 5, vaikka en oo vielä syönyt tää loppuun 4/5, vaan siitä, koska... En mä tiedä, tää on niinku... Se on 3/5, koska... En mä tiedä, ei tää kirpeys on niin hienoa. Mutta ainakin 4/5, koska mä vaan tykkään sitruunasta. Moro! Nähdään tällä kanavalla sit uudestaan!